Cecilia Europa, Estonia. Estonia, this is Cecilia Europe, replying on channel 60. Cecilia Europa, Viking, Estonia. Estonia, Estonia. Mayday, mayday. Estonia, what's going on? Can you reply? This is Estonia. Kuka se on täällä? Silja Europa, Estonia. Yes, Estonia, this is Silja Europa. Hyvää huomenta, puhutko sä suomea? Joo, puhun suomea. Joo, meillä on nyt tässä ongelma. On paha kallistuma oikealle puolelle. Uskon, että oli pari 30 astetta. Voisitko sä tulla apuun ja pyytä myös Vikinglainin apun? Todella pahalta näyttää nyt tässä kyllä. Esto. Mariella, Silja. Mariella. Joo, hei. No nyt tehdy Estonia. Näin minä sen röyrä kiitty. Salt water.